Oikein loistavaa päivää kaikille, tervetuloa mutta draftivideota ja tosiaan tänään vedetään drafti, missä me koitetaan saada 23 eri maasta pelaaja. Eli niin kuin joka niin kuin ei saa ottaa mistä samasta maasta kahta pelaajaa. Ja me tehdään tänne single player drafti, koska mä en aio pelaa tätä, niin tää on vaan haaste. Eli jos me epäonnistutaan, sitten tehdään uusi drafti. Joten joo, koitetaan saada 23 eri maata. Ja otetaan tosta vaikka Ultimate-versio ja voitais lähteä liikenteeseen vaikka 3-4-1-2 formaatiolla. Ja tosiaan jokaista maata saa olla vain yksi. Eli koitetaan ottaa vaan niinku harvinaisia maajita ja tästä sitten varmaan otetaan Unkari vai Kaana. Kyllä mä sanoin, että otetaan Kaana. Se on aika harvinainen maa mun mielestä. Niitä ei montaa ole tässä pelissä kaanalaisia. Ja sitten päästään ottaa Korea Jongin Son sieltä ja sitten seuraavaksi otetaan. Kyllä mä sanoin, että Jenkit on harvinaisin tosta. Tässä tulee itse asiassa yllättävän hyvääkin draftia tässä samalla ja sieltä sitten Burkina Faso. Se on aika harvinainen myös draftissa, että sieltä on vaan niin kuin toi, mikä sen Leverkusenin topperin nimi on? No, en nyt muista. Otan tästä vaikka sitten Uruguay. Niin Tapsoba on Burkina Fasosta ainakin, mutta sitä nyt ei sitten saada ottaa. Ja onneksi ottaan tuosta Serbiaa äsken, niin saadaan se Serbia sitten otettua tästä. Ja tällä hetkellä ainakin sujuu yllättävän hyvin tämä, että aika harvinaisia maita on vähän tähän mennessä tullut. Ja sieltä saadaan sitten Senegal, eli Mane. Ja Senegaliakaan meillä ei vielä ole, meillä on vaan Ghana. Melkein samanlainen lippu, mutta ei nyt kuitenkaan. Ja siitä sitten Ivory Coast, Ecuador, ja kyllä mä sanoin, että Ecuador se harvinaisempi on, että sillä mennään, ja tosiaan Snipux teki tästä edellispäivänä videon, niin inspiraatio tullut Snipuxilta tähän draftiin kyllä, eli shoutoutit Snipelle, ja nyt me joudutaan sitten ottaa joku isomaa, ja onko se isomaa sitten Argentiina vai Italia, muita mä en halua vielä ottaa, ehkä me mennään tässä vaiheessa Argentiinalla, koska sitä meillä ei vielä tossa ole, ja se on ehkä harvinaisin noista top-maista. Ja sieltä tulee, me ei noit saada ottaa, eli me odotetaan ottaa todennäköisesti Italia tästä. Eli nyt me ollaan aika heikoishapois tällä hetkellä. Ja Pohjois-Makedonia, toi on sairas. Noita ei meinaa montaa ole tässä pelissä, niin. Mutta kun meillä on tässä jo pari top 9 maata, niin se on vähän nihkeä, että meillä on täällä Italia ja Argentiina, mutta no. Ei anneta sen haitata ja lähdetään seuraavan pikin kimppuun ja sinne me saadaan suomalaista voimaa Lukas Radetskin muodossa. Ja sitten kun seuraavaan mennään, niin Lamptiita me ei saada ottaa, joten kyllä mä sanoin, että mennään sitten Hollannilla tähän väliin. Ja otetaan sieltä Frimpongi tonne meidän maalille ja Radetski siitä sitten vielä. Ja tosiaan, tänään kun mä kuvaan tätä, niin tuossa hetki sitten varmistui, että Leverkusen voitti Bundesliga ilman tappiota, otti 2-1 voiton tuossa noin, ja on se hieno nähdä, ja Bayern meni häviä 4-2 jollekin Hoffenheimille, kun siellä kävi toi Kramaric iskes hattutempu Neuer selän taakse, että ei ole Neuer kyllä enää se sama maalivahti, mitä se oli aikanaan, ja tästä sitten voitaisiin ottaa Skotlanti sieltä MacR9-tiimiin, ja alkaa näyttää kyllä tiimi ihan hyvältä silleen siihen nähdä, että koitaan ottaa vaan eri maista pelaajia. Ja tää on mennyt aika nopeasti, että mun pitää ehkä jotain keksiä muutakin tähän videoon. Mutta täällä otetaan varmaan Algeria muodossa Mahrez. Ei mene tiimiin, mutta ihan ok penkkipelaaja kyllä siihen nähdä. Ja mun pitää nyt vielä varmistaa, että mä kussut tätä missään kohtaa, niin en ainakaan tälleen nopeasti katsottuna. Ja meillä on vasta 3 top 9 maata vissiin otettu, niin sekin on ihan hyvä. Ja täältä saataisiin sitten Egypti. Sitä meillä ei vielä ole noista Afrikan maista, niin sekin saadaan siitä ottaa hyvillä mieliin. Ja pistäkää ihmeessä alas kommentti, että miten teillä on päivä mennyt ja millaisia draftihaasteita te haluatte nähdä jatkossa. Olisi kiva kuulla, niin meisi toteuttelee niitä sitten. Ja nyt me joudutaan sitten ottaa Englanti, Espanja tai Ranska. Mikäs me otetaan niistä? Englanti, Espanja, Ranska. Voitais ottaa ehkä Espanja. Mä sanoisin, että se on ehkä harvinaisin tähän mennessä. Eihän meillä Espanja ollut vielä. Joo, ei. Hyvä. Hyvä, hyvä. Eli Italia, Espanja, Hollanti ja joku muu meillä oli top maista.
Mutta tähän sitten, otetaanko Belgia vai Kanada? Kyllä mä sanoin, että otetaan Belgia. Se on yllättävän harvinainen kyllä. Kanadasta on sen verran kuitenkin lappui tässä pelissä, niin se ei mikään kaikista harvinaisin ole. Ja USA meillä on. Englantia meillä ei oo. Espanja me otettiin just. Italia. Italia, Italia, Italia. Onks meillä Italiaa täällä? Meillä on Italiakin tossa noin joo. Ja Ranskaa meillä ei ole. Eli se on Tomori tai Saint Maximin. Kyllä me otetaan Tomori tässä vaiheessa jengiin. Ja isketään se vaikka Trauren tilalle penkille. Eli kolme vaihtoehtoa tai kolme pikkiä jäljellä ja meistä pitäisi saada tää tehtyä. Meksikolaisia meillä ei vielä oo, niin otetaan siitä Hugo Sanchez meille. Food birthday lappu ja isketään tonne kärkeen saada pikku chem boostit ja sunni itse asiassa tohon noin. Mitäs mä nyt säädän täällä? Mitäs mä nyt siedän täällä perhana? Hitän tolleen päin noin ja jos mä en oo mitään mokannut, niin tää pitäis kyllä onnistua ekalla. Ja siitä me saadaan se meidän Kanada, jota meillä ei vielä ollut. Ja sit viimeinen pikki on Portugali, jota meillä ei oo. Eikä meillä ole vissi edes Brasiliaa. Mutta otan tosta Portugali. Mun mielestä meillä ei Portugali ollut. Ja me saatiin tää haaste suorittua ekalla yrityksellä. Joten me voitais ottaa tähän vielä yksi 127 Food Draft yritys tähän videoon, joten palataan sen parissa. No niin, vedetään sitten se 127 Food Draft haaste tähän vielä. Mä oon kerran saanut 127 Food Draftin, mutta se ei ole tullut videolle, joten lähdetään yrittää videolle nyt 127 tähän vielä ekstraksi, koska muuten tämä video olisi ollut 6 minuuttia pitkä, niin en halua niin lyhkästä videoa kuitenkaan julkaista. Ja tässä RM:t on kaikki kaikessa, joten me voitaisiin ottaa tämä, missä on kolme keskikenttää, koska on hyviä keskikenttä, Totsen ja Totuja myös, niin mä sanoisin, että tämä on ehkä paras chanssi saada meille hyviä pelaajia. Aloitetaan Renardilla, koska he ei vie sit näitä hyviä pelipaikkoja täältä ylempää, niin sillä lähdetään liikenteeseen ja sieltä saadaan Ian Wright alkuun meidän strikeriksi. Sitten mennään katsoa LM:ää. Sinne saadaan Sadio Mane, joka oli myös oliko viime draftissa vai eilisen videon draftissa. Ja tähän sitten Frenkie de Jong Jong, eli ihana. Nähdään noita Barcelonan kavereita ja sieltä Zinedine Zidane. Ihan hyvin kyllä alkanut tähän mennessä tää drafti ja tää forma oli todennäköisesti ihan hyvä valinta. Nyt kun katsoo näitä pelaajia, ketä tähän tulee ja tosiaan sen takia tää forma, koska Frimpongit ja kaikki muut pystyy pelaamaan RM:ää ja Grimaldet LM:ää, niin sen takia tää formaatio ja Nikosta ja näistä on kaikista parempia versioita. No, ehkä me otetaan kuitenkin otetaan McManaman. Joo, otetaan McManaman. Sitten mennään laitapakki tontille ja sinne me saadaan Grunbeagle. Eli ihan hyvä pohja tähän tulossa kyllä tällä hetkellä. Et jos saadaan avaus, niin kuin kaikki yli 90 paitsi nyt toi Renard, niin mä olisin tyytyväinen. Ja tästä sitten otetaan Greenwood, saa hyvät englantilinkit tosta. Ja 94 reitingi auttaa saamaan sitä 94 reitingiä, joka 127 vaatii. Ja täältä sitten Lavrens varmaankin linkkaamaan tuohon Greenwoodiin myös. Ja maaliin sitten Manuel Neuer. Eli ollaan 92 reitingin saa avauksen jälkeen. Kemi on vähän heikko, mutta kyllä me saadaan se tästä parannettua. Se, että saadaanko me reitingiä pumpattua kahden ylöspäin, niin se tulee olemaan vaikeampi haaste, mutta eiköhän me siinkin onnistuta. Ja sieltä saadaan 94 Kafu, joka menee tuohon RM-tontille mukavasti ja nostaa Greenwood fullille, mutta tiputtaa Frenkiet vähän. Mutta no, tarvitaan vaan parempi LM, niin saadaan Kemi kuntoon ja sieltähän me saadaan se parempi LM kautta LB, eli Roberto Carlos. Se on plus 7 tuossa LM, toki se on reitingi miinus 1, mutta ehkä se ei haittaa ja reitingi 93, eli tässä on chanceit siihen 127 kyllä tällä hetkellä, että on sen verran mukavia pelaajia tullut. Okei, toi nyt tiputti. Mut nostaisiko toisen takas? Ei nosta ihan. Mutta no, ihan hyvissä ollaan tällä hetkellä menossa siihen 102
seiskaa, mutta nyt tulee näitä 91, joita ei saisi hirveästi kyllä tulla. Pitäisi tulla niitä 97 nyt tänne. Mä en Messiä ota, vaan mä otan Ruidiasin, koska Messistä on niin paljon parempia lappuja. Totsit, totit, futbert, heit. Ja kaikki. Nyt ollaan menty vähän kyllä alamäkeen, eli reservit saa kyllä olla ihan hemmetin hyvät, jos me halutaan tästä jotain hyvää saada. Ja no, sen Alisson maali, se on vähän uppia tonne, mutta muuten tää näyttää vähän nihkeeltä kyllä tällä hetkellä. Et ei ole 93 tällä hetkellä tota draftia. Kuka se on meidän off-camin pelaaja? Se on Grumpy Eagle. Okei, eli me tarvittais RBX joku Frimpongi todennäköisesti. Mutta missä on ne meidän hyvät nostot? Tai mitkä pelaajat tästä draftista? Hei, mä haluais 126, come on. Raspadori, no se ei ehkä nostaa meidät tuota 93, se ei nosta. Siis onks tää joku, okei. No, puskas sentää sieltä saatiin, mutta Kemi on meidän ongelma. Chemistry on meidän ongelma, toki. Se taitaa olla tolleen 93. Tarvitsi olla Grumbeaglella vaan chemistry jotenkin. Mutta en mä sitäkään mitenkään saa. No, me tarvitaan sitten vaan saksalainen manageri, jotta me saadaan se Kemille. Eikä me sitä saatu. No, tää oli tämmönen video, eli tehtiin tosiaan se 23 eri maata draftia, sitten vielä bonuksen on haittaa 127 yrityksen, mutta se nyt jää vähän nihkeeksi. Ja joo, meikäläisen puolesta se on. Heipä hei, heipä hei.